No niin, lapsukaiset. Pukkipa päätti adventtisunnuntain kunniaksi veistää jätkän kynttilät, että saadaan kunnon valkeet illaksi. Ja moottorisaha on tähän paras peli. No niin, lapsukaiset. Tuli vähän töitä tehtyä tänään. Se on kuulkaas oppi tässä tarinassa semmoinen, että kannattaa olla vakuutukset kunnossa, kun töitä tehdään. No, ei muuta kuin hyvää adventtia.